Ja lopulta Iniesta pistää pallon yli. Nämä tuskaiset katseet ollaan muutamaan otteeseen. Oh, nämä ovat niitä, että ei tiedä itkeäkö vai nauraa. No, tässä nyt on sellainen tilanne, että ne, jotka viimeisten vuosien aikana ovat Varsan pelaajia syyllistäneet teatraalimaisuudesta, sukeltelemisesta ja heittäytymisestä, katsojia, että Özil myötä elää tätä Pepen tilannetta, niin he nyt saivat ainakin jotain kommentoitavaa takaisin. Sehän meni lähestulkoon Rivaldo-tasolle jo vuoden 2002 kisoista. Ai. Messi. Ja Messi pujahtaa sieltä välistä ja Kajehonin ensimmäinen temppuorike. Ai, nyt on Messi puolestaan aika kituvan oloinen. Tippuiko käteensä päälle? Kyllä näin taisi käydä. Katsotaanpa tilanne uudelleen vielä. Ei tippunut käteensä päälle, vaan kuka oli se, joka käveli hänen käteensä päältä? No herra jestas, kukapa muukaan, kun tämä täys koko vartalo. Lopun saatte jatkaa kotisohvilla ne itse. Kyllä Pepe on jälleen näyttänyt sen, minkä vuoksi hän kuuluu likipitäen vauvoista vaariin koko skaalan läpi kaikkien suosikkipelaajien. Ihan täysi ameepa koko äijä.